nyt puukauppa- ja metsänhoito-osiota ja keskitytään nyt erityisesti puukaupan toimintoihin. Eli nyt kun ollaan tässä Työmaat-välilehdellä, joka tähän aina ensimmäisenä avautuu, niin täältä nyt sitten nähdään näitä muita välilehtiä, jotka liittyy nyt sitten noihin puukaupan toimintoihin. Ja tuttuun tapaan täältäkin löytyy näistä näitä tekijöitä, joilla voidaan sitten hakea sopimuksia tai muuta vaikkapa tietyltä aikaväliltä. Mutta voitaisiin tarkastella vielä ihan esimerkin kautta, miten täällä navigoidaan ja minkälaista tietoa nämä välilehdet nyt sitten sisältää. Otetaan täältä nyt vaikka tuommoinen esimerkkityömaa. Jo tässä työmaalistalla nähdään, että Tähän työmaahan liittyy kaksi tarjouspyyntöä. Mennään ensin tuonne työmaan tietoihin ja lähdetään täältä liikkeelle. Eli tässä on nyt tämmöinen työmaa, jolla löytyy yhdeltä kuviolta harvennusta ja toiselta kuviolta avohakkuuta. Täällä alareunassa nähdään, että tarjouspyynnöt välilehti sisältää kaksi tarjouspyyntöä tarkastellaanpa nyt sitten tuosta tuota viimeisintä. Eli nyt hypättiin tarjouspyynnöt välilehdelle. Ja tämä on nyt sitten se paikka, jonka kautta pystytään lähettämään tarjouspyyntöjä noihin eri kanaviin. Ja siitä tulee sitten tieto, tieto erikseen tänne sivulle näkyviin, jos on lähetetty vaikkapa kuution tarjouspyyntö onnistuneesti. Ja sitten täältä alempaa löydetään tarjouspyyntöihin liittyvät tarjoukset. Eli tänne voidaan sitten vaikkapa nyt, jos on se kuutio rajapinta käytössä, niin vastaanottaa tarjouksia suoraan sieltä kuutiosta. Ja tätä kautta ne pystytään sitten myös hyväksymään. Sen lisäksi on myös mahdollista tänne itse kirjata näitä tarjouksia manuaalisesti. Sitten täältä tarjouspyyntösivulta löytyy linkki takaisin tuonne työmaalle. Ja tarjouspyynnölle on myös mahdollista liittää erilaisia dokumentteja. Nyt kun tällä tarjouspyynnöllä on pari tarjousta täällä, niin näitä voidaan sitten vertailla, vertailla sitten tällä tarjousten vertailuvälilehdellä. Eli nähdään rinnakkain kaikki tarkemmat tiedot niistä. Tähän pystytään sitten, jos on enempi tarjouksia, niin valitsemaan, että mitä tässä näytetään. Ja tarjousten vertailusta voidaan sitten myöskin tulostaa raporttia. Ja täältä löytyy linkki sitten takaisin joko tuonne tarjouspyynnölle, tai sitten jos haluaa suoraan toiselle tarjoukselle mennä, niin sekin onnistuu. Mennään vielä tuonne tarjouspyynnölle. Täältä nyt nähdään, että toinen näistä tarjouksista onkin jo hyväksytty ja toinen on sitten hylätty. Eli mennään tarkastelemaan nyt sitten vielä tuota hyväksyttyä tarjousta. Eli nyt ollaan tarjoukset välilehdellä ja täällä nyt sitten nähdään, nähdään vielä nuo puutavaralajit. Sitten tänne pystytään lisäämään myös muita eriä tarvittaessa, vaikkapa kantokäsittelyä. Työmaa-linkki löytyy edelleen täältä. Ja sitten tännekin pystytään dokumentteja lisäämään. Ja nyt kun tämä tarjous on hyväksytty, niin voidaan siirtyä tarkastelemaan nyt sitten tuota sopimusta. Eli nyt ollaan sopimukset välilehdellä. Ja tänne nyt sitten, kun puukauppa etenee, hakkuut on tehty, niin tänne pystytään sitten tätä kautta tälle sopimukselle lisäämään puukaupan toteutuneet määrät ja mittauslistat. Ja niitä päästään sitten erikseen vielä tarkastelemaan täältä puukaupan toteutuneista määristä. Ja tosiaan täältä päästään aina takaisinpäin, vaikkapa sitten takaisin tuonne sopimukselle. Ja nyt sitten kun tänne on kirjattu nämä toteutuneet määrät ja mittauslistat, niin täältä saadaan sitten kattava, kattava raportti tästä koko puukaupasta. Ja täältä takaisin päästään tarjoukseen. Tarjoukselta tarjouspyyntöön ja tarjouspyynnöltä työmaalle mistä lähdettiin liikkeelle